Miten meidän tulisi toimia, jos joku kiusaus yllättää ja alkaa vaivata meitä? Tässä videossa mä haluan kertoa 3 neuvoa, joilla sä voit päästä eteenpäin ja yli kiusauksista. Mutta sitä ennen mä haluan mainostaa, että jos tykkäät mun videoista, niin muista seurata. No ennen kuin mennään niihin 3 neuvoon, niin ihan lyhyesti siitä, että miksi kiusauksia ylipäänsä on. Me luetaan Raamatusta, että on monenlaisia kiusauksia ja jopa Jeesusta kiusattiin ennen kuin hän aloitti julkisen virkansa. Kiusauksilla on tarkoituksensa ja niitä on helpompi sietää ja kohdata, kun me ymmärretään, että niillä on positiivinen merkitys. Me voitaisiin joskus ymmärtää väärin kiusaukset sellaisena, että ne on niin kuin semmoista koettelemusta, semmoista testiä, josta pitää vaan päästä läpi, mutta sitten se on vähän niin kuin, että me vaan niin kuin osoitetaan, että me ollaan riittävän hyviä tai jotain. Mutta se ei ole ollenkaan kiusausten tarkoitus. Päinvastoin, kiusaukset muuttaa meitä. No vähän niin kuin semmoinen tentti jossain yliopistossa, jossa me opitaan itse asiassa. Siinä me vasta tajutaan, mikä se asian ydin on. Kiusaukset muuttaa meitä hyvin paljon. Ennen kaikkea ne saa meidät kasvamaan nöyryydessä ja meidän itsetuntemuksessa. Ja nöyryys ja itsetuntemus on toisaalta ihan avain meidän rukoukselle ja meidän Jumalan suhteelle ja toisaalta myös lähimmäisen rakkaudelle. No miten meidän tulisi toimia, kun joku kiusaus vaivaa meitä? Pitäisikö meidän vaan panikoida ja ruveta huutamaan ja valittamaan ja siinä kaikki? No ei tietenkään. Tässä on 3 käytännöllistä neuvoa. Ensimmäinen asia on se, että meidän tulee reagoida. Me ei voida vaan olla passiivisia, vaan meidän tulee alkaa rukoilla, pyytää Jumalalta apua, pyytää Jumalalta nöyryyttä. Ja toisaalta, jos mahdollista, siirtyä johonkin toiseen paikkaan, jos kiusaus on jotenkin lähellä, puhua jollekin, jotenkin myös fyysisesti osoittaa sitä, että me halutaan, että se kiusaus olisi meistä kauempana. Tämä on hyvin tärkeää, koska jos me ei reagoida, vaan ollaan ikään kuin, no ei tässä mitään, nyt se kiusaus vaan niin kasvaa, niin sitten sen voima kasvaa ja meidän on vaikeampi vapautua siitä. Toinen neuvo on se, että meidän tulee odottaa. Meidän tulee olla kärsivällisiä. Kiusaus on sellainen ikään kuin hengellinen liike, joka vetää meitä alas, pois Jumalasta, pois Jumalan yhteydestä. Mutta sillä on myös vastakohta, ja se on Jumalan inspiraatio, Jumalan innoitus. Se Jumalan liike ja vaikutus meidän ymmärryksessä ja tahdossa, joka kohottaa meitä, kutsuu meitä kohti Jumalaa. Mutta Jumalalla on oma aikansa ja oma viisautensa ja oma tapansa vaikuttaa meihin. Ja joskus me tarvitaan aikaa. Voidaan tarvita ihan pieni hetki, mutta joskus vähän pidempi hetki, jotta me pystytään ikään kuin ottaa vastaan se, mitä Jumala haluaa antaa meille. Ja siihen me tarvitaan kärsivällisyyttä ja luottamusta, että Jumala kyllä toimii heti, kun se on hänelle sopivaa. 3. neuvo on se, että meidän tulee yksinkertaisesti luottaa. Se suurin ja ratkaiseva virhe on epätoivo. Ja epätoivo oikeastaan on seurausta siitä, että me ollaan yritetty luottaa meidän omaan voimaan, ja kun se osoittautui niin vähäiseksi, niin kuin se aina lopulta osoittautuu, niin sitten me annettiin periksi. Meidän tulee olla todella vakuuttuneita siitä, mitä Raamattu meille opettaa, että kaikki kiusaukset lopulta voidaan voittaa. Se on tosi yllättävä sanoa näin, ja moni voi sanoa, että se ei vasta ollenkaan mun kokemusta, ja voit mielellään kommentoida tuonne kommenttiboksiin, jos olet tosiaan eri mieltä, mutta mä väitän, että näin se lopulta kuitenkin on. Kaikki kiusaukset Jumalan avulla, nöyryyden ja rukouksen tietä voidaan voittaa. Ja tämä on hyvin tärkeää vakuuttua tästä, koska sitten kun tästä ensin vakuuttuu, niin sitten sitä voi alkaa elää todeksi ja huomata, että se on totta. Mutta kuten sanottu, ei meidän omalla voimalla voida voittaa, vaan Jumalan voimalla. Ja sen takia se ratkaiseva kiusauden ikään kuin koettelemus ja kasvupiste on lähes aina nöyryys, nöyrtyminen, todella sen oman vastuun tunnustaminen ja sen oman riippuvaisuuden tunnustaminen. Eli kiusaukset on tarkoituksellisia, ne palvelee meidän pyhitystä hyvin paljon, ne palvelee meidän nöyryyttä, ne palvelee meidän ymmärtäväisyyttä, ne palvelee sitä, että me turvaudutaan enemmän muihin ihmisiin ja ennen kaikkea Jumalan apuun. Ja aletaan yhä enemmän ja enemmän osoittaa epäluottamusta meitä itseämme kohtaan. Eli mä oon Isä Oskari. Jos tykkäät mun videoista, niin seuraa toki tätä kanavaa. Ja mulla on myös sellainen podcast-kanava, jossa on sellaisia 0,5 tunnin rukousmietiskelyitä. Ja tästä aiheesta mulla on yksi sellainen pidempi 0,5 tunnin mietiskely, niin voit sen myös kuunnella rauhassa jossain putkimatkalla tai bussimatkalla tai missä haluatkin, jotta voit syventyä tähän aiheeseen rauhassa. Moi moi!